Joo, arvoisat kansanedustajat ja hyvä yleisö, hyvä on joskus saada lisäaikaa puhua toisenkin kalvot, mutta me ollaan täällä sen takia, että IPCC-raportti viime syksynä on aika voimakkaasti muuttanut tilannetta tässä keskustelussa, eli huoli siitä, että ilmastonmuutos karkaa käsistä, on kasvanut ja sen seurauksena eri tahoilla on ryhdytty voimakkaampiin toimenpiteisiin. Ja yksi seuraus siitä varmaan on myös se, että puolueet yhtä lukuun ottamatta ja sitten EU-ministerivaliokunta tässä helmikuussa linjas Suomea ehkä niin kuin eri tavalla kuin aikaisemmin. Eli Suomi ajaa sitä, että EU:n tavoitetta vuodelle 2030 päästöjen vähennyksiä 40% muutettaisiin 55%. Jos tämä tavoite, joka on nyt siis aika monen puolueen tavoite ja hallituksen ministerivaliokunnan ja ensi syksynä, kun Suomi on EU:n puheenjohtajamaa, niin siellä se tavoite, jos se toteutuisi, niin se merkitsee sitä, että myös Suomessa täytyy merkittävästi kiristää päästövähennystavoitteita. Tämä on se niin kuin yleinen tausta tässä. En sano siitä nyt enempää, mitä Jyri olisi sanonut, vaan käytän tätä omaa esitystäni, joka on johdanto näihin muihin esityksiin. Mä käyn nämä uusiutuvan energian potentiaalit läpi ja sitten tulee täsmentäviä puheenvuoroja. En puutu nyt niinkään siihen, että mitä pitäisi tehdä. Konkreettisesti mä oletan, että seuraavat puhujat sanoo sitten konkreettisesti, mitä pitää tehdä. Yleisesti uusiutuvan energian tilanne Suomessa on sillä lailla hyvä, että Suomi on tällä hetkellä jo EU:n kakkosmaa Ruotsin jälkeen uusiutuvan energian osuudessa. Ja viime vuosina niin kun uusiutuvan energian tuottavuus on parantunut, kaikkein selvin tuottavuushyppy on tapahtunut tuulivoimassa. Eli meillä on niin kun hyvät mahdollisuudet tässä edetä, mutta faktisesti tilanne kuitenkin edelleen on se, että ilman että me fossiilisen energian asemaa heikennetään taloudellisesti tai lainsäädännöllä, niin tämä uusiutuva potentiaali ei pääse toteutumaan. Eli se ei tapahdu edelleenkään automaattisesti. Ja sitten uusiutuvan energian yleisessä lisäämisessä täytyy tietysti ottaa huomioon myös muut ympäristönäkökohdat ja sivuvaikutukset. Että ei me ikään kuin ihan pimeästi voida mitä tahansa lisätä ja sitten riippumatta siitä seurauksesta, että täytyy vähän. Mutta lähtisin liikkeelle tästä, joka ehkä liittyy siihen Jyri Seppälään. Eli me ollaan nyt onnistuttu nostamaan tavoitetasoa, Suomen hallitus ja puolueet on nostaneet tavoitetasoa, ja myös tällä hallituskaudella tai menneellä hallituskaudella tavoitteita on nostettu, mutta faktisesti meillä on paradoksaalinen tilanne muodostumassa, että meillä tavoitetasoa nostetaan, mutta päästöt ei vähene. Eli vuoden 2015 jälkeen Suomessa päästöt ei ole vähentyneet, siis 16, 17, 18, todennäköisesti myös 19, meillä on 4 vuotta, jolloin päästöt ei vähene. Ja kuitenkin vähennystarve, tuossa on nyt lukuja, ollaan vähennetty tässä puhutaan nyt hiilidioksidipäästöistä, 13 megatonnia on vähennetty 30 vuodessa. Nyt yleinen käsitys on, että meidän pitäisi vähentää 35 megatonnia seuraavan 30 vuoden aikana, että me päästään sinne hiilineutraalisuuteen. Eli meillä on kiire, meidän pitäisi mennä kovempaa, mutta me ollaan itse asiassa viimeiset 4 vuotta pysytty paikallaan. Ja sen takia tämä ei siis tapahdu automaattisesti. Jotakin täytyy tässä tehdä, ja maailma on huomattavasti yksinkertaisempi, jos energian kulutus ei kasva. Suomessa energian jolloin aina kun me korvataan fossiilista uusiutuvalla tai jollakin muulla, niin aina tilanne paranee. Ja nyt Suomessa on siis energian kulutus ei ole kasvanut 12 vuoteen. 2006 oltiin huipussa ja missään ennusteessa ei ennusteta, että energian kulutus kasvaa. Ei siis yhdessäkään ennusteessa, mikä on olemassa. Viimeisimmissäkään skenaarioissa, mitä VTT teki yhdessä TEMin kanssa. Mutta toi käyrä ei tule ehkä riittävän nopeasti alas. Eli energiatehokkuus on aina erittäin tärkeä ja hyvä asia. Oli se sitten liikenteessä tai lämmityksessä tai missä tahansa, niin energiatehokkuus on sitä helpompi tilanne on, mitä enemmän saadaan sitä parannettua.
No sitten tämä energialähteiden osuus. Tässä on tämä pitkä käyrä, jota usein esitän. Musta käyrä on fossiilinen plus turve, eli ne, joiden CO2-päästöt lasketaan EU:ssa. Vihreä on uusiutuvat. Ja mä nyt hartaasti toivon, että tuo vihreä käyrä ylittää tuon mustan käyrän. Mä oon vähän menettänyt toivon, että se ylittää sen tänä vuonna, mutta viimeistään 2020 uusiutuva ohittaa ja tulee tärkeämmäksi. Mutta että oikeaan suuntaan ikään kuin ollaan menossa, mutta tässä vaan pitäisi pystyä kiihdyttämään. Ja nyt mä otan muutamat nämä uusiutuvan energian lajit ja potentiaalit. Monet varmaan muistaa lauluun miljoona, miljoona, miljoona ruusua. Nyt voitte vaihtaa sen miljoona, miljoona, miljoona pumppua. Eli Suomessa on ensi keväänä miljoona lämpöpumppua. Ja Suomi on Euroopan johtavia Ruotsin jälkeen Euroopan johtava lämpöpumppumaa. Ja tästä pitäisi puhua paljon enemmän, koska nyt mun tutkimusten ja Sulpun tutkimusten mukaan lämpöpumppujen rooli voi kaksinkertaistua seuraavan 10 vuoden aikana. Siellä on edelleen öljyä lämmityksessä, kerrostalojen poistoilma on aika merkittävä. Sitten näitä suuria kohteita tulee koko ajan lisää, jossa tehdään sekä lämmitys että viilennys, hukkalämpö ja geoterminen ja sitten kaukolämpöjärjestelmän osana. Eli lämpöpumput on... Siinä on sellainen 10 terawatin potentiaali lisää, ja se on niin kuin aika paljon. Sehän ei tuo, että tämä on niin kuin ihan yksi avainteknologia, että mun mielestä pitäisi oppia puhumaan tästä asiasta enemmän. Tämähän ei ole tarvinnut taloudellista tukea, eikä se etenee niin kuin sinänsä aika hyvin, mutta sitä voi kyllä vauhdittaa. Jussi Hirvonen varmaan kertoo millä tavalla sitten. No sitten tuulivoima. Tuulivoimassahan tärkein asia, mikä on tiedostaa, on se, että tässä on tapahtunut siis tämä tuottavuushyppäys tuulivoiman kannattavuudessa. Ja meillä on kunnan myöntämä rakennuslupa jo 3800 megawatille. Kun tällä hetkellä on siis tuulivoimaa 2000, niin rakennuslupatasolla on hankkeita 3800. Ja sitten on vielä enemmän kaavojakin. Niin Anni Mikkonen tulee varmaan puhumaan tästä enemmän, mutta tässä on niinku suuria mahdollisuuksia. Ja tämä on, niinku kaikki tutkimukset osoittaa, halvin sähköntuotantomuoto täällä uusissa investoinneissa. Mutta Suomi, tässä on niinku vähän Suomen näkökulmasta, mä arvioin, Anni Mikkonen voi korjata, että Suomessa olisi 2021 noin 2850 megawattia tuulivoimaa. Ruotsissa Ruotsin ennuste on 11 400 2022, ja Norja menee Suomen ohi erittäin nopeasti nyt 4500. Eli tässäkin, vaikka meillä on lisääntynyt tätä tuulivoimaa, niin me menetetään koko ajan nyt jatkossa investointeja Ruotsiin ja Norjaan. Ja nämä kyllä nyt, kuka ei nyt haluaisi 24 miljardin investointeja omaan maahansa sen sijaan, että se menee Ruotsiin tai Norjaan tai Tanskaan, että mun mielestä tässä on siis erittäin suuri potentiaali ja ei tarvitse niinkään enää tukea, mutta tarvitsee vakaan sähkön hinnan ennusteen jonkinlaisen sellaisen ja siihen on erilaisia tapoja. Sitten aurinkosähkö tai aurinkolämpö, sehän on kasvanut vuodesta 2015 lähtien suhteellisen hyvin, on aika pieni. Aurinkolämpö ja sähkö yhteensä olisi ehkä 2-3 terawattituntia. Nyt huomaatte, tuulivoima oli 30, lämpöpumput parikymmentä, aurinkosähkö ja aurinko on aika pieni. Mutta yllätyin suorastaan positiivisesti, eli tässä TEMin ja VTT:n uudessa pitkoraportissa ennustetaan, että aurinkosähköä tulee 2030 jälkeen tosi paljon. Ja siellä on tuommoinen luku kuin 25-27 terawattituntia vuodelle 2050. Se on jo niin kuin paljon. Se merkitsisi sitä, että aurinkosähköstä tulee sähköntuotantomuoto, eikä semmoinen energiatehokkuusinvestointi, niin kuin se tällä hetkellä on. No sitten on puuenergia.
puuenergia on lisääntynyt erittäin paljon Suomessa. Siis uusiutuvan energian lisääntyminen Suomessa tähän asti on pääsääntöisesti ollut puuenergia. Se on tuo keltainen käyrä. 1990-2017 54 terawattituntia lisää puuenergiaa. Kaksinkertaistunut. Eli tässä on ihan mieletön kasvu. Ja nyt kysymys on siitä, että voiko se jatkua tällaisena vai ei. Ja mun arvaus on, että ei voi jatkua tällaisena. Voi jatkua, mutta ei, tällä, ei niin kuin näin massiivisena kasvuna oikein pysty jatkumaan. Ja me tavallaan painopiste tässä uusiutuvassa energiassa, kun se kasvu on nyt ollut oikeastaan lähes yksinomaan puun varassa, niin se tulee monipuolisemmaksi, että meillä tulee nämä lämpöpumput, tuulivoima, aurinkosähkö, biokaasu tämän puun rinnalle, ja silloin puuta ei enää tarvitse lisätä niin paljon. Mutta siis Bioenergia ry:n mukaan hallitulle lisäämiselle on edelleen kasvuvaraa, ja tässä on se hyvä tilanne, että aika monet näistä päätöksistä on jo tehty, jotka johtaa tähän, eli kivihiilikielto johtaa puun lisäkäyttöön, nestemäisten biopolttoaineen sekoitevelvoite, jossa siis bio-osuus kaksinkertaistuu vuoteen 2030 mennessä, lisää jonkin verran puuta, sinne tulee muutakin. Meille mahdollisesti investoidaan yksi sellutehdas tai kaksi, niitähän on rakenteella kuin joka niemessä, mutta mä en osaa ennustaa kuin ehkä yhtä, joka toteutuisi. Mutta jos pelkästään tällä, näillä kolmella asialla, niin toi puuenergia lisääntyy kyllä. Ei niin paljon kuin tuossa energia- ja ilmastostrategiassa 2016 ennustettiin, mutta varmaankin 10-15 terawattituntia. Eli suurin piirtein samassa luokassa mun mielestä mentäisi kuin tuulivoiman lisäyksessä. Ehkä. Tähän liittyy tietysti nielukysymykset ja monet muut, joita en nyt tässä käsittele. Enemmän soisin, että pantaisiin huomiota biokaasuun. Sitä on nyt noin 1 terawattitunti. Energia- ja ilmastostrategiassa oli 2 terawattituntia. Sitra toivoo, että olisi 4,5. Potentiaalia on yli 10. Ja tämän nykyinen hallitushan on aika kiitettävästi käyttänyt näitä strategisia energiatukia biokaasun edistämiseen, mutta se on, siellä on kuitenkin edelleen tätä teknologia- ja jakelupanostuksia tarvittaisiin lisää, jotta tämä etenisi. Eli tämähän nyt liittyy siihen, että liikenteessä meillä on sekä lisättävä sähköautoja, lisättävä biopolttoaineita että kaasua, ja sen lisäksi ajettava vähemmän, jotta onnistuttaisiin. Eli nämä eivät kilpaile keskenään, vaan niitä kaikkia tarvitaan. Ja mä oon erittäin tyytyväinen siitä, että Gasum on nykyään valtio-omisteinen ja Pohjoismaiden suurin biokaasun tuottaja ja jakelija. Että meillä on tällä alalla nyt tämmöinen ankkuriyritys, joka toivottavasti pystyy tätä viemään eteenpäin, mutta tässä on jonkin verran vielä teknologiahaasteitakin. Sitten on vesi tässä viimeisenä. Vesihän on kaikesta paras, ja onneksi tänäänkin viime yönäkin satoi lunta. Suomessa on viime vuosi meni huonosti uusiutuvalla energialla suurelta osilta myös siksi, että vesivoimaa oli niin vähän. Niin kuin näette tuossa viimeiset, 2015 oli vesivoimassa hyvin paljon ja sitten on tultu alas. Eli se, mitä mä puhuin, että on pysytty paikallaan viimeiset vuodet, niin se osittain johtuu tästä, että vesivoima on tullut koko ajan alas, kun ei sada. No nyt on onneksi satanut tänä talvena, että on toive, että toi ei tuosta enää valu, mutta ja vesivoimasta, niin kuin tiedätte, niin se on erittäin tärkeä jatkossa tämän säätövoimana ja toimii siinä hyvin kaikilla aikajänteillä. Vesivoimaa voidaan säätää niin kuin minuuttitasolla tai vuositasolla. Se on ainoa näistä varastointimuodoista, joka toimii hyvin kaikilla aikajänteillä. Mutta sen lisäpotentiaalihan on hyvin pieni.
No jos vetää yhteen nyt, mikä on uusiutuvan energian potentiaali, mä oon puhunut nyt enemmän tästä 2030, se voi johtua mun iästä. Mä en ole hirveän innostunut puhumaan vuodesta 2050, kun mä todennäköisesti en ole paikalla. Ennuste on vähän huono siihen nähden, niin sen takia mä oon enemmän huolissani tästä, mitä tapahtuu seuraavat 10 vuotta tai 40. Tässä on nyt se VTT:n TEMin tuore pitkoraportti, johon nykyään kaikki viittaa. Siinä on ne skenaariot, ja se skenaario on sen suuntainen, että uusiutuva energiaosuus kasvaa yli 50% loppukulutuksesta 2030, mikä oli tämän Sipilän hallituksen tavoite, että se toteutuu. Mun oma tavoite on tuolla 60, toi keltainen tähti, että se olisi mahdollista, jos tämä potentiaali saataisiin paremmin käyttöön, ja jos varsinkin Suomen tavoite, että tämä EU nostaa tavoitetta, niin se 50%han ei tule sitten todennäköisesti riittämään. Eli summa summarum, potentiaalia on, ja se on aika konkreettisella tasolla, mutta se ei tapahdu automaattisesti. Tässä tarvitaan poliitikkojen päätöksiä seuraavalta hallitukselta. Tuossa virkamiehet valmisteli jo semmoisen tulevalle hallitukselle neuvoksi tämmöisen virkamiesten näkemyksen. Siellä oli muutama asia, eli siellä oli lähinnä se, että nämä palautukset päästökaupan aiheuttamista kustannuksista, ne lopetettaisiin teollisuuden se tuki. Mutta siellä ei ollut paljon konkretiaa, että mitä vähän tarvitsisi tehdä lisää. Ja mä toivon, että uusi hallitus viimeistään ensi vuoden alussa katsoo, että miten tässä nyt on, mitkä nämä tavoitteet on ja päästäänkö näihin tavoitteisiin nykyisillä keinoilla. Mä en ihan usko, että tämä automaattisesti tapahtuisi. Kiitoksia.